No niin, eli terve. No tässä nyt pian esittelyvideo tästä, miksi tämä idea lähden tästä tuottamaan, eli tätä kanavaa ja Instagramia alan tekemään pikkuhiljaa on se, että teen tätä itteni varten ja haluan nähdä mitä omia muutoksia tulee tässä niin vuosien varrella ja näin, ettei ole sillä mitään sen erikoisempaa. Ja haluan sen niitä muutoksia jakaa muille ja myös nähdä itse mitä se menee ja näin eteenpäin. Tässä on pohjustan hieman, niin mä oon itse aloittanut tekemään muutoksia tänä vuonna parin viime vuoden homman tapahtuman takia, mitkä vähän niin kuin oikeasti pisti miettimään paljon eri asioita, että sillä että miksi mä tän haluan tehdä näin ja haluanko mä olla 10 vuoden päästä tässä asemassa olla itsekin. Niin silloin loksahti päässä suoraan, että en halua olla ollenkaan. Ja näin. Eli on alkanut muuttaa omaa elämäntyyliä ja elämäntapojani enemmän tuossa kevään aikana pientä painonpudotusta painamassa ja ottanut liikuntaa taas takas pohjalle. Eli aikoinaan olen siis harrastanut liikuntaa, uintia ja lentopalloa niin kuin monta vuotta, mutta se on vähän jäänyt tässä kouluja näiden kesken ja näin. Ja nyt on taas lähtenyt uudestaan liikuntapuoli mukaan tähän ja tuntuu muuten oikeasti hyvältä. Niin mä haluan ylläpitää sitä ja nähdä sen progressin tässä hommassa enemmän. Ja nyt jo tuntuu hyvälle, kun tässä viimeiset 2 kuukautta on ottanut enemmän taas niin kuin haltuun sitä hommaa näin. Elämässä tulee paljon muutoksia nyttenkin lähiaikoina. Tästä ammattikorkeakin tähän loppuu tuossa vielä. Työpaikalla muuttuu normiduunarin asemaa niin kuin esimiesasemaksi jo. Niin. Tässä on monta muuttujaa. Ja sitten vielä harrastus päälle. Eli harrastan metsästystä ja olen kiinnostunut siitä ylipäätänsä kokonaan ympäri vuoden. Koko ajan jatkaa sitä ajattelua ja näin. Ja myös siinäkin on syy, miksi haluan niin muuttaa vähän elämäntapoja on se, että jaksaa niin painaa tuolla ryteikossa enemmän ja painia siellä, kun on hirvestystä ja sorsastusta tulossa ja hanhestusta ja sitten on metsäkanalinnustusta ja niin kuin milloin mitäkin. Ja sitten kun on tästä tänä vuonna mennä kaataa vähän puitakin tuolla omalla palstoilla, omistaa semmoinen osaomistusmetsä suvunmaalta, niin tässä vähän käydä hoitamasta ja näin. Sitäkin reissuta soottelen paljon, niin näitä julkaisuja tulee sillä niin kuin säännöllisesti ja epäsäännöllisesti ja just näitä projekteja ja kaikkea tämmöisiä reissuja saatan pistää purkkia näin. Ja pyrin pitää aika niin kuin, vähän editoida niitä, joitain kohtia saatan leikata. Ja miksi mä just halusin lähteä tekemään ja miksi tänä päivänä on se, että no tänään tulee täyteen mulla 25 vuotta täyteen siitä kun on syntynyt, eli neljännes vuosisadas täyteen, niin mua rupeaa kiinnostaa millä tää touhu näyttää niin kuin 5 vuoden päästä, mitä mä silloin niin duunannut enemmän, niin pidän niin kuin kirjaa siitä, mitä silloin on tullut duunattua ja näin, mitä ajatteita mietteitä on niin kuin matkan varrella tai progressin aikana tullut ja miten tulee niin kuin parempi ihminen tulee musta. Ja tällä hetkellä myös vielä niin mun synttäreitä täällä mökillä, Mäntyharjulla päin, niin, ja vapaa viikonlopputöistä. Niin mikä sen parempaa. Mutta tästä lähtee eteenpäin vaan vahvasti harrastuksia näin. Ja odottamaan tulevaa, mitä se antaa. Ja miltä tuo syksy näyttää, kun pitää kaiken aikataulu tässä sumplia vähän ees taas joka suuntaan. Että saa kaiken toimimaan kunnolla. Eikä vaan sillä tavalla, että ne on jo elää, vaan ne lyödään aikamäärät lukkoon. Osa reissu ne on jo näin, mutta niin kuin mainitsin, niin duunipaikalla muuttuu se asema, esimiesasemaa, niin mä joudun vähän lomia vähän sumplia uudestaan ja näitä reissuja ottaa sillä että joutuu yhtä reissua vähän siirtää ees taas ja sopimaan uudestaan. Mutta näin. Ihan niinku tämmönen perusjantteri, seuran omaa muutosta vaan. Ja
ei muuta kuin tervetuloa vaan niin kuin seuraamaan sitä taivalta moneen suuntaan. Ja pidetään niin kuin touhu mukavana koko tämän progressin aikana.